No elikkä siis nyt kun kaikki on puhunut tästä, että mitä sinne Fashion Awardsiin laittaa päälle, niin me ollaan niinku Jannin kanssa tultu myös tulokseen. Että Elikkä soviteltiin vähän asuja, että mitä voitais laittaa. Tosiaan niin tultiin siihen tulokseen, että ei kannata mitään korkkareita laittaa, jos siellä joutuu kävelemään ja ettei käy jalkoja painumaan ja reppu on kätevä. Koska voi ottaa on pirun kätevä. ihan niinku evästä, kun Kotkasta asti tullaan, niin evästä mukaan, että ettei nälkä yllätä matkalla. Ja No kerro sit Janni, että miten sä oot lähtenyt hakemaan niinku tätä, mistä tää on niinku koostunut, että mistä eri asiat on niinku kotoisin? No kengäthän tulikin jo, eli siis mukavuus ennen kaikkea. Onko sä mistä ostanut? Intersportista. Joo. Ja sitten tämähän on tää tunika. Aina käytännöllinen joka tilanteen vaatevalinta. Luottotunika. Koska siis, no neule voi laittaa reppuun, jos tulee kuuma, mutta eihän sit tiedä, vaikka siellä olisi vähän viileä siellä. Ja sitten panta. Panta ihan siksi, että hiukset pysyy ettei tuu silmälle, että näkee muotinäytökset sitten. Ja ihan onhan se muodikaskin ja sit väritys on niinku tällainen pikkujouluihin. Selvästi. Pikkujouluaika nyt. Niin. Ja nää oli ilmeisesti kilputarilta suurin osa. Joo, kaikki kilputarilta. Kaikki taitaa. Paitsi no kengät on tietysti, että kenkiä yleensä panostan. Mut kengätkin alkaa tosta. Kenkiä panostan sitten yleensä vähän 50V on niilläkin tallattu, että No, eli se on siinä, joo. joo. Selvä juttu. Nyt Sara voisit sitten esitellä sun asun. Joo, elikkä mä ajattelin myös tätä niinku. Aloitetaan kengistä ihan Aloitetaan nyt Sulla näyttää olevan vähän uudemmat kuin nämä minun versiot. Mä ajattelin, että niinku tukeva olla. Joo. Kivempi olla sitten katsomassa muotinäytöksiä. Ja kyllähän me Aina varma. aina varma valinta. Ja sit on itse asiassa ihan kuule kauluspaita, Hilfikerinpoa kauluspaita. Joo, Ihan merkkituotteita. Joo, kato. Sitten on tää neule on Hennesistä otettu tossa. Ja. Entäs reppu? Reppu on armeijakuosio nyt kun muodista puhutaan, niin joo, kyllä on ihan itse asiassa dieseli lukee tossa. Joo, aito dieselin suoraan Taimaasta. Aitoa kamaa. Että joo. Joo. Näin tää on, että siis mä ajattelin, että tää on hiukset ihan ponnarilla niinku, että ei niinku. Niin kato, täytyy ottaa huomioon, että kuitenkin Kotkasta asti lähdetään liikenteeseen, niin autossakin tämmönen mukavuus, että joo. ei viitti ihan mitään minihametta kuitenkaan, että Tää on niinku mahtuu syödä. Sinne varaa menee on. tavaraa ja tämmönen mun mielestä hyvä, siisti. Hyvä, antaa simppeli. kuvan minusta. Joo, simppeli asukokonaisuus. Ihan perus, että Joo, vähän muotia, pisaroittaa. torstaina Torstaina nähdään. Joo. Kiitoksia.